Oricopron TST-pakkaspuku. Tämä on tehty kevyestä hiilikuituvahvikkeista kankaasta. Tätä on vahvennettu eri kankaalla tietyistä paikoista, että tämä kestää paremmin kulutusta. Tässä on Climaciet lämpöeristeenä. Tämä on todella kevyt ja lämmin puku ja pitää tuulta. Löytyy povitasku. Etuvetoketjussa on tuulensuojaläppä, minkä saa neppareilla kiinni. Arvomerkki velcro, nimilaatalle paikka. Etupuolelta löytyy molemmilta puolilta Napoleon taskut ja tämän puvun kaikissa taskuissa on sisäpinnalla mukava fliisi. Molemmissa hioissa on velcro-paikat ja täällä alla on kohtuullinen tasku ja se sulkeutuu vetoketjulle. Molemmissa kainaloissa on iso ventilaatiovetoketju. Hian suussa on velcro-kiristys ja se on tehty vahvemmasta kankaasta. Samoin kyynärpäässä on vahvennettua kangasta. Takissa on säädettävä kiinteä huppu. Täällä on sama Climaciet lämpöeriste ja jos on oikein kovat olosuhteet, niin tämän pystyy sulkemaan tämän hupun. Takin alahelma tulee jonkin verran housun vyötärölinjan alapuolelle. Nämä housut on leikattu niin kuin taisteluhousut eli muotoon. Nämä on todella miellyttävät jalassa. Edestä löytyy vetoketjulliset taskut. Julppivetoketju löytyy. Molemmilla sivuilla on vetoketju, mikä menee alas asti ja aukeaa myös alhaalta ylöspäin. Vyön alune on tehty vahvemmasta kankaasta. Samoin vahvennukset löytyy takapuolesta, polvista, lahkeiden sivuista, tältä lahkeiden suusta ja tuolla on velcro-kiristys vielä lahkeessa. Tää on kyllä loistava puku ja tulee hauska fiilis, kun tää vetää päälle, kun tää on niin pirun kevyt, mutta tää on kuitenkin tuulenpitävä ja lämmin.